Ei vitsi, kahtokee mikä tuuri kävi vesillä. Ui, nyt on kala. Tää on vähän isompi. Ui, kun vetelle. Apua, tämähän on iso. Ui, vitsi. Ui. Nyt on iso, hei, nyt on oikeesti iso vetelle. Ihan sikana. Ui, vitsi, venne alle meinas mennä. Ui, mikä molskahus. Ui, mikä tää on? Venne alle yrittää vie. Tää on iso ihmiset. Nyt on iso. Tätä saa varmaan vähän aikaa väsytellä nyt sitten. Ihan järkyttävä möllykkä, kato! Ei vitsi, katsokke. Ihan järkyttävä möllykkä. Ei. Yrittää tuo haavi nyt saada vitsi. Järkevä. Sillä on virtaa. Onneksi on haavi mukaan. Vitsi, minkä kokoinen haavi?